vastaa saapuvaan puheluun ja ota mobiilisovellus auki. Hae kontakteista henkilö, jolle haluat puhelun siirtää. Tässä tapauksessa Petri Trainer. Hän on myös tavoitettavissa. Jos vihreän pallukan kohdalla olisi punainen luuri, niin hänellä olisi puhelu päällä. Klikataan Siirrä. Otetaan konsultoiva siirto, eli välipuhelulla klikataan Valvottu. Alkuperäinen soittaja kuulee hissimusiikkia. Ja Petrikin tuolta vastasi. Jos Petri lopettaa puhelun, niin alkuperäinen soittaja palautuu linjoille. Tässä tapauksessa Petri ottaa puhelun vastaan, joten menen puheluun. Ja lopetan puhelun, jään itse välistä pois. Ja huomaamme, että Petrilla on nyt puhelu päällä alkuperäisen soittajan kanssa.